Siis se, miten mä oon kokenut itse, että se on siis bändisoitossa ylipäätään, kun on semmoinen kokoonpano, mikä toimii, niin kun saa sen, niin kun, saa sen ryhmän ja pumpun kasaan silleen, että se on enemmän kuin osiensa summa. Juuri näistä. Mä sanoisin tässä koko hommassa, niin kuin yksi parhaimpi juttu on ihan tässä niin kuin treenikämpään sisällä toki tämä sosiaalinen juttu, mutta sitten koko, niin kuin, tämä sosiaalinen kenttä tavallaan, muut bändit ja tämmöinen fiilistely, niin se on niin kuin, se antaa kyllä hirveästi. Yhteenkuuluvuuden tunne on ehkä semmoinen vahvin niin kuin heavy-puolella mun niin kuin bändi soitti kokemuksella. Että. Joo, se voisi kuvitella, että kun bändithän niin kuin tavallaan kilpailee, mutta en mä ole kokenut sellaista, niin ehkä jotain poikkeusta lukuun ottamatta, niin me luultiin, että kun meidät buukattiin Tuskaan, ja meidät buukattiin Tuskaan, kun me oltiin julkaistu 3 biisiä, eli niin kuin tosi aikaisin, niin me luulin, että se paskamyrsky olisi paljon isompi. Niin että niin kuin, tiedättekö bändit, jotka lähettelee demoja vuosikausia, ja voi olla vaikka helvetin hyviä bändejä, mutta vaan ei ole niin kuin sattumalta nyt vaan niin kuin saanut sitä slottia, että olisi kateellisempia ja niin kuin näyttäisi sen. Niin sen sijaan niin kuin on enemmänkin tullut vaan sellaista, niin kuin, että hemmetin hienoa, kova juttu. Joo.